Mä oon ollut tänään vähän metsurihommissa, mutta tällä viikolla eduskunnassa käsiteltiin opposition välikysymystä. Pääministeri Marin halusi puhua omasta kalenteristaan ja kokoomuksen oppositiopolitiikasta. Me taas haluttiin kysyä siitä, miksi hallitus ei ole tehnyt riittäviä toimia työllisyyden ja talouden kasvun edistämiseksi. Nimittäin työllisyys ja talouskasvu ovat juuri ne keinot, millä rahoitetaan niitä huikeita lisämenoja, joita korona on aiheuttanut. Menoja on syntynyt tukena kunnille, tukena yrityksille, terveydenhoidon lisämenoista ja niin edelleen. Tästä on kyse. Emme siis kiistä näitä menotarpeita, vaan kiistämme sen, että hallitus olisi muka tehnyt riittävästi tämän menopuolen rahoittamiseksi. Välikysymyskeskustelussa valtiovarainministeri Matti Vanhanen vaati, että välikysymyksen tekijöiden opposition pitäisi olla valmis muodostamaan uusi hallitus nykyisen hallituksen tilalle. Kummallinen ajatus. Mistä lähtien on lähdetty siitä, että kun hallitus kaatuu, niin kokonaan muut puolueet muodostaa uuden hallituksen, kun Suomessa on vuosikymmenten käytäntö, että jokin vanhan hallituksen puolueista on myös uudessa hallituksessa. Toiseksi, välikysymyksen tehneellä oppositiolla on vähemmistö. Tarkoittaako Vanhanen, että meidän olisi pitänyt yrittää tehdä vähemmistöhallitus, joka olisi kaatunut käytännössä seuraavana päivänä eduskunnassa? Eli nämä oli Vanhaselta tosi kummallisia ajatuksia, mutta kuitenkin mediassa niitä pidettiin jollain tavoin oivaltavina myös Hesarin pääkirjoituksessa. Sitä kokoomuksessa emme tienneet, että keskusta on niin rakastunut rooliinsa nykyisen vasemmistohallituksen apupuolueena, että se ei pysty ajattelemaan mitään muuta vaihtoehtoa omalla kohdallaan. Korona on pahenemassa. Nyt olisi tärkeää, että kansalaiset noudattaisivat turvaohjeita, käsihygieniaa, riittäviä turvavälejä ja myös käyttäisivät tarvittaessa ahtaissa sisätiloissa maskeja. Liian moni jättää maskit käyttämättä. Olisikohan tähän vaikutusta sillä, että koko viime kevään hallitus, STM erityisesti, teki propagandaa maskien tarpeellisuutta ja hyödyllisyyttä vastaan. Ministeri Krista Kiuru, miettikää sitä. Moi!